Junkkari-vainajien muistoa kunnioittain. Kaatuneiden omaisten liitto, Varkauden sotainvalidit ry ja naisjaosto. Varkauden sotaveteranit ry ja naisjaosto. Varkauden rintamaveteraanit ry. Varkauden Karjala-seura. Varkausseura ry. Varkauden reservi-upseeri Kerro ry. Varkauden reservinaiset ry. Varkauden yrittäjät. Varkauden kokous ry. Kansalliset seniorit. Lions Club Varkauden kosketyöri. Varkauden opettajien ammattiyhdistys ry. Varkauden poliisiyhdistys ry. SAK Varkauden paikallisjärjestö ry. Sankarivainajien muistoa kunnioittain Varkauden seurakunta, Varkauden kaupunki, ortodoksinen seurakunta. Karjalaan jääneiden vainajien muistoa kunnioittaen Varkauden seurakunta, Varkauden kaupunki, ortodoksinen seurakunta.